Tässä jaksossa suuntaamme kohti Yosemiten kansallispuistoa, jossa kaikki ei menekään kuitenkaan aivan suunnitelmien mukaan. Kello on 6:30 ja ollaan tässä hetki jo oltu hereillä. Tässä aamupalat kohta ruvetaan syömään ja sitten ruvetaan lähteen ajeleen tuo Tioga Pass, mikä menee tämän Yosemiten yli tuonne toiselle puolelle, ja sillä matkan varrella olisi tarkoitus vähän jotain reippailla ehkä tai jotain vastaavaa. Katsotaan nyt vähän mitä tuo sää näyttää. Tuossa kulmassa on meidän paikka. Menettiin käydä semmoisella pienellä aamulenkillä tässä tämän leirintäalueen ympäri ja käydään kattoo samalla, että minkälaisia paikkoja täällä on. Täällä allikaattoreita. Ei taida näillä seuduilla olla. Ihmisillä näkyy olevan virveleitä tuolla, mutta ei tässä kyllä kaloja näy. Ja ainakin jos tässä kalastelee, niin ei kyllä tarvitse turhaa heitellä uistinta, että voi odottaa, että kala näkyy ja sitten heittää vasta. Kyllä siinä heräisi, jos kävisi aamuin. Vähän sinistä taivastakin jo näkyy tuolla. Ja tuohan se rupesi kirkastumaan. Tämän päivän agendana on sitten ajaa tuo Yosemiten kansallispuiston läpi tuo Tioga Pass tie ja siinä matkan varrella vähän retkeillä ja katsella maisemia. Ja sitten siellä tien toisessa päässä, niin siellä sitten olisi tarkoitus etsiä semmonen niin kutsuttu puskaparkki, jossa ollaan sitten yötä. Hello. Hello. How are you all? Fine, thanks. Welcome. We would like to buy that annual. Happy to do it. Yep. So for all the national parks? Yes. Okay, give me one moment. Have you been here before? Yeah. Oh, boy. Second time. Welcome back. Yeah, unfortunately weather is not best again. Well, yeah, I mean that's true. Also, a lot of people, the views of the valley can be even more beautiful because the clouds come down and it's like more dramatic. Yeah. I think it's great in the clouds, but I also understand people like sunny. Yeah. It's good. Okay. Do you need a map and a guide? Yeah. All right. Oh, excuse me. I'll take that. Yeah. So you just keep the card, show it with ID whenever you come and go, and Yeah. that's good until the end of June of next year. Okay. Have a wonderful visit. Take care. Thank you. Täällä on näköjään puuta palannut aika paljon. Se varmaan oli se pari vuotta sitten se tosi kova kuivuus täällä, niin se on varmaan aiheuttanut. Täällä on aika paljon palaneita alueita. Tässä nyt vielä vähän arvotaan, että pitäisikö kuitenkin mennä sinne Laaksoon käymään vai ei. Sehän on kyllä hieno paikka, mutta se on vähän kuin tämmönen pilvinen sää, että tuleeko vettä vai ei. Voi ei. Karhuja. Josta tällä kertaa nähtäis karhu, olisi ihan Tässä oli kiva. taas se puskaparkki, niin mä rupesin miettimään, että kannattaako lähteä. No se puskaparkki ei ole enää tällä karhualueella, että se on tuolla Monolekin rannalla melkein. Tioga Road closed approx November to May. Tässä oli tommonen kyltti, että tie olisi suljettu 6 mailin päästä, että en tiedä. Tuntuu vähän kummalliselta, että tämä tie olisi suljettu. Tarkoittikohan se sitten, että joku muu, tai sitten me ollaan jossain väärällä tiellä. Oi rähmä, kyllä se on suljettu. Mä ei oikein nyt tiedetä, mistä me päästäis tuonne toiselle puolelle, mihin me halutaan mennä. Ei ole toista reittiä täältä. Se joutuu kiertämään todella kaukaa, joko pohjoisesta tai etelästä. Että varmaan päivä pari tulee ihan heti siihen ylimääräistä matkaa. No, meidän pitää lähteä ajelemaan takaisin ja käydään tankkaamassa tuossa matkalla. Meillä on aika vähän polttoainetta ja ehkä me sinne Laaksoon mennään sitten kuitenkin käymään.
No ei sitä koskaan tiedä mitenkä hyväksi nämä asiat vielä kääntyy, kun tästä joutuukin mennä eri reittejä. Että ja vaikka jälkeenpäin tuossa ajatellaan vielä, että olipa hyvä, että se tie oli kiinni, että löydettiin näin hyville paikoille. Tälleen voi uskotella itselleen ja rauhoitella mieltä. No, minä olen leppynyt ja päässyt yli tuosta asiasta. No niin, lähdetään jatkoon. Kallista pensaa. Kysäsin tuosta huoltoasemalta, että tietääkö ne syytä, miksi tuo Tioga-Pass on suljettu ja sanoi, että lunta. No niin, nyt meillä on hienot maisemat, missä syö eväät. Pistettiin generaattori rouskuttamaan tuohon autoon, niin saa mikrossa lämmitettyä burritoja. Meidän pieni eväshetki. Säälittävät burritot. Noniin, syömään. No niin, sehän oli ihan kohtuullista. Kanaa ja juusto oli välissä. Sitten vaan jatkamaan matkaa kohti Laaksoa. Verkko tuli. 3G. Rupes tulee viesti. Katsotaan. Mä menen vähän kuvaamaan. En kyllä muistanutkaan, että täällä on näin komeita nämä maisemat ja näin jylhiä. Ihan tässä matkallakin ei olla edes vielä siellä Laaksossa, niin tosi hieno paikka tämä kyllä. Ai että kun olisi semmonen nätti aurinkoinen sää. Laaksoa kohti ajettaessa alkoi vesisade lisääntyä niin paljon, että päätimme pysyä autossa. Tie kiertää lenkin tuolla Laaksossa ja tällä kertaa päätimme tyytyä ajamaan vain sen, koska olimme käyneet tuolla jo edellisellä reissulla. Ai että on mukava, kun taas aurinko rupesi paistamaan. Tämmönen pikkunen breikki tässä. Katsotaan vähän, kuvaillaan vähän maisemia ja semmoista. Pitääkö aina kuvailla? Joku tämmönen paikka täältä löytyy, ei oikein tiedä edes mikä tää on. Pitempi ajelu tuollaisella vanhalla höyryveturin junalla. $24 Joo. aikuista. Pienempi juna, niin se on $19. Sitten pääsis uhtamaan kultaa $10. Mut sitten tässä on museo ja kauppa ja snackseja. Varmaan vähän aikaisemmin tänään olisi voinut ollakin auki. Ihan jonkin verran ottaa kierroksia ylämäissä. Välillä tuntuu ihan tuskaselta. Tuntuu, että moottori ajoo, kun puhutaan niin kurjaa. Eikä meinaa vaihtaa isompaa välillä millään. Vähän alkaa taas olemaan pieni tie, mutta toivottavasti ei tämän pienemmäksi tai huonommaksi muuta. Kyllä on melkoista mutkittelua tässä. Aika kapea tie ja mutkainen kyllä on. Mutta oon minä pahemmillakin ollut. Ei tää nyt oo pahaa ollenkaan. Vähän hidasta menoa ja ryskyttää. Enää 17 mailia olisi matkaa tuohon leirintäalueelle. Tässä nyt kävi sillä lailla, että tuolta kun me tultiin noita kaiken maailman korpiteitä, niin mehän tärähettiin samalle leirintäalueelle, missä me oltiin 2 vuotta sitten. Ihan vahingossa täällä keskellä ei mitään. Ei ollut edes mitään käsitystä, että oikein niin kuin, että me ollaan tällä alueella aikaisemmin oltu. Yhtäkkiä rupesi vaan paikat näyttää tutuilta ja leirintäaluehan oli sama. Eli tultiin nyt tähän
tähän yhdeksi yöksi ja ei tässä mitään. Viimeksikään täällä ei ollut kyllä ketään muita tässä näillä paikoilla. TTS viimeksi oltiin ihan justiin prikulleen samalla paikalla. Syystä, että se näytti kaikkein tasaisimmalta.